tänään me pelataan Simsia ja mä oon ihan innossaan. Mä oon pelannut jo itsekseni Simsia, mutta nyt mä niin sain vähän niin keinon, miten kuvata tätä, niin mä oon ihan innossaan ja aloin heti oikeasti kuvan ihan heti. Mä vaan seisoon siinä. Niin ja sitten olin... Ja sitten tota... Ja mulle tuli semmonen mieleen, että voitais tota pelata Simsia, ja mä mietin, miten mä pelaisin. Niin ja sitten mulle tuli tää idea mieleen ja mä olin oikeesti ihan, että what? Mutta... Mulla on vähän näitä lisäreitäkin tässä, kuten näette. Niin me pelataan nyt täällä kohtikuuluisuuksia. Tai mä aion ainakin pelata niinku... Mä käytän tota... paljon kohtikuuluisuuksia jutusta ja yleisöstä bilekkamaa ja semmosista. Mä tuun käyttämään aika paljon näitä juttuja. Ja mulle tulee olla vähän niinku tavoite tässä, että... Mä tota... Tekisin niinku tästä tyypistä mun tyypistä kuuluisan. Ja mä voin tehdä myös lisäosiakin. Mut mä en sit tuu tekeen jotain 4 viikkovideoita, koska me ollaan niin paljon reissussa oikeesti. Me mennään tota huomenna illalla tota tonne... mikä se onkaan toi... sinne Dubaiin. Ja siellä sit me ollaan. Ja... joo. Ja se olisi aika kiva, jos mä tekisin video, jossa mä loisin itteni. Mut siitä ei suuttu sit tän kokoinen koskaan vaan... näitä ikäluokkia. Niin joo. Ja mä tuon ottaa varmasti tän kaulakorun pois. Ja mä jotenkin tykkään tota tästä ihan perustutun. Mä otan tästä vähän tummemman, niin mun mielestä nää on ihanat. Sitten nää kengät. Otan ehkä sukkiksia, mä otan sukkiksia varmaan. Ja jos mä otan sukkiksia, niin mä otan melkein aina nää mustat. Tai sit nää. Otan ehkä nämä mustat. Ja mun yksi aktiivisimmista kommentoista, joka myös tubettaa. Vai mä en muista edes, jos sitä tubettaa joo. Niin tota, se mun aktiivisista kommentoisista, niin se olisi kiva, jos te niinku, että tilaisitte sen, koska se on niin ihana. Se niinku koko ajan, niinku, heti kun mulle tulee melkein uusi video, niin sitten se kommentoi heti siihen. Se on ihanaa. Suosio. Mä koko maailman ystävä. Koko maailman julkis. No. No tää on täältä ku... No koko maailman ystävä. Sit otetaan täältä hilpeä. Ja sit otetaan... musiikin ystävä. Ja sit otetaan. Otetaan tältä hyvä. Ja sen nimeksi tulee... Sen nimeksi tulee Ilona Harju. Ihan kiva nimi.
Joo, se ei varmasti sano mitään, kun tää niin... Sanot tommosia, kun tää kävelee. Niin. Ja tää on pelkkä tämmönen simulointivideo. Ja sitten... Mä voin skippaa, kun mä teen... Mä skippaan, kun mä teen nää kaikki, mä esittelen. Ja nyt tää on valmis, tää puku. Tässä on tää eka puku. Sitten on tää juhlapuku. Sitten on tämmönen urheilupuku, ja tähän mä en kamalasti panostanut. Ja sitten on unipuku, tähänkään mä en kamalasti panostanut. Ja tähänkään mä en kamalasti, nää on jotenkin niin täydellisiä valmiiksi jo. Ja sitten oli uintipuku, tähän mä aika paljon panostin, kun tää oli ihan hirveä oikeesti silloin. Ja sitten tota on kulman ilman asu ja sitten on kylmän ilman asu. Ja kylmän ilman asu ja voi olla myös sisällä kylmän ilma, niin on tietenkin tämä ja tämä. Ja mulla on vähän tota lomaan liittyen asioita. Ja tota, mä tuun tekemään sellaisen videon, jossa mun naama näkyy varmaan. Ja, mutta mulla on uimalasit, niin mulla tota, ei tota, tuu tota, näkyy niin hyvin mun naama. Ja sitten mä sukellaan sieltä ja sitten mä tuun varmasti tekemään. Mä tuun varmaan tekemään tuolla tuolla lentokentällä. Mä riippuu kuinka väsynyt mä oon, kun mä menen illalla sinne. Ja siinä olisi tää video. Moikka!